kodista. Lähtökohtana oli, että aivan samoin kuin valtiolliset perusoikeudet, myös taloudelliset, sivistykselliset ja sosiaaliset perusoikeudet ja niitä toteuttava sosiaaliturva ja yhteiskunnalliset palvelut kuuluvat yhdenmukaisin perustein koko väestöön. Ja tämä universaaliperiaate merkitsi sitä, että sosiaalipolitiikka ei tulisi enää olemaan vain köyhäinhoitoa tai edes työväen oikeuksien turvaamista, kuten se pitkään siihen saakka ja vielä pitkään sen jälkeenkin oli ollut. Ja tämä sosiaalipolitiikan irrottaminen köyhäinhoidosta oli aikansa vallankumouksen toteutus. Vaikka historia ei loputtomiin olisikaan luokkataistelua, niin ihmisten erilaisuuteen perustuvia yhteiskunnallisia jakoja ei koskaan voida kokonaan poistaa. Ja ne, jotka ovat sitä liian kynnykkaasti yrittäneet, ovat myös voineet aikaan saada vahinkoa. Ja meille on itsestään selvää, että demokratia on ainoa hyväksyttävä ja ainoa kestävä pohja, jolla yhteiskuntaa voidaan muuttaa. Mutta se, mikä on mahdollista, on estää erilaisuuden muuntuminen eriarvoisuudeksi ja sen jähmettyminen luokkavastakohtaisuudeksi. Ja tässä parhaiten on onnistuttu pohjoismaisen mallin mukaisessa hyvinvointivaltiossa. Universaaleihin vastuisiin ja etuisuuksiin, oikeuksiin ja velvollisuuksiin perustuva pohjoismainen hyvinvointivaltiomalli on kaikissa kansainvälisissä vertailuissa, jossa arvioidaan ja asetetaan maita järjestykseen milloin minkin asian tavoitteen perusteella, aina onnellisuudesta alkaen, niin aina yleensä nämä 5 Pohjoismaata löytyvät kärkikymmeniköstä. Mutta missään tämä ei ole tapahtunut itsestään ilman